mennään pykälään 5. Oulun kaupungin varainhankinnan ja sijoitustoiminnan periaatteet ja päätösehdotus sivulla 14. Avataan keskustelu. Ja puheenvuoron on pyytänyt valtuutettu Viitanen, olkaa hyvä. Niin, arvoisat valtuutetut, arvoisat puheenjohtajan. Mielestäni tämäkin asia on semmoinen, joka olisi kyllä ansainnut jonkunlaisen infokäsittelyn valtuustossa, koska täällä on yksinkertaisesti jo niin paljon semmoisia käsitteitä, jotka ei aukene. Vaikka pitkän saksan on lukenutkin ja sult oli muistaakseni synti, niin ei ne tahdo aueta kaikki. Kuitenkin tässä on aika isoista periaatteista kysymys ja siitä, että miten kaupungin varoja hoidetaan ja rahoitusta hoidetaan. Jotkut asiat on semmoisia, joissa voisi tosiaan kysyä, että onko tässä esimerkiksi joku malli teillä taustalla, joku kuntien yhteinen malli tai tämmöinen kuntaliiton tai jossakin syntynyt tämmöinen yhteinen näkemys, että miten näitä hoidellaan. Hyvä kysymys, ja kaupunginjohtaja, olkaa hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, todella Mikko Viitanen nosti tärkeän asian, ja se tuli jo tuossa aikaisemminkin esiin, että nyt varsinkin kun tämä rahoitus, lainanotto on jo kasvanut, niin on jouduttu tekemään ihan perijuuri olemaan niin kuin suunnitelmaa siitä, että minkälaisia niin kuin rahoitusvaihtoehtoja on käytettävissä ensistään, ja miten turvataan se nimenomaan tämä laina-aika ja on lyhytaikaista lainoista ja muuta. Niin kyllä meillä on tiettyjä malleja, mutta mistään, kaikki kaupungit on erilaisia, mutta meillä katsotaan myös, miten yritykset lainaa. Tämä on kansainvälistä toimintaa myös ihan tällä hetkellä, ja me joudumme vertaamaan ja katsomaan, miten yritystoiminta hoitaa rahoitusta ja tekemään näistä tietynlaisia kokonaisuuksia, jotta se olisi mahdollisimman edullinen ja riskitöntä niin kuin meille. Mutta varmaan olisi hyvä, että jossakin yhteydessä voitaisiin, jos niin mahtuu ohjelmaan, niin käydä ja kertoa, tulla meidän asiantuntijat kertomaan, että minkälaisia vaihtoehtoja tänä päivänä on. Tämä on semmoinen maailma, että voin sanoa, että tämä on ihan asiantuntijahomma. Siitä on aika vaikea niin kuin ihan tavallisen, itsekin vaikka aika paljon on sisällä, niin en pysty olemaan, että olen asiantuntija. En missään nimessä tässä asiassa. Että on meillä mallia, mutta jokainen tehdään niin kuin erikseen ja arvioidaan sitten erikseen riskit ja mahdollisuudet ja niillä periaatteilla, mitä meillä on, mitkä valtuusto on meille suonut. Valtuutettu Salmi, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, vaikka täällä on todisteltu, että mä en taloudesta mitään ymmärräkään, niin etiikasta mä jotain ymmärrän, tai ainakin sitä lukenut. Ja sen takia kysyn näistä eettisistä periaatteista, mitkä tähän on määritelty. Eli ihan viimeinen lause on se, että lisäksi tavoitteena, on raportoida vastuullisen sijoittamisen toteutumisesta. Miten tätä raportointia aiotaan tehdä vastuullisesta sijoittamisesta? Kaupunginjohtaja. Joo, meidän on sovittu, että kaupungin hallitukselle säännöllisesti kerrotaan meidän sijoitustoiminnasta, ja siinä kerrotaan, mihin kohteisiin ja minkälaisiin kohteisiin, ja onko noudatettu niitä linjauksia, mitä valtuusto ja hallitus on meille antanut. Eli silloin katsotaan, että onko ne kohteet, missä se raha on sijoitettu ja mistä me on lainaa otettu, että ne vastaa niitä tavoitteita. Että ei ole sijoitettu semmoisiin paikkoihin, jotka ei ole hyväksyttäviä. Tai semmoisiin yhtiöihin, jotka ei ole hyväksyttäviä. Ja kaupungin hallitusta informoimme tästä kyllä säännöstä. Kiitoksia. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten nyt kun valtuusto linjaa ja tavallaan hyväksyy nämä pääperiaatteet, niin kaupunginhallituksessa sitten palataan asioihin. Ja päätetään keskustelu ja päätösehdotuksen mukaisesti valtuuston päätös.